Peace. Oikee plus 141. Vasen tiukka risteys, älä. 7. Lyhyt vasen yli 1. Oikee nopea, älä. 4. Oikee plus. 4. Nyppy 2. Vasen K, älä. 7. Oikee tiukka risteys ylös. Jatkaa K, aukee ahne. 5. Vasen nopee. Eli vasen nopee. Ja lyhyt oikee K. Mene pikkusumppu ahne. 7. Vasen miinus pitkä. Ylös 4. Pikku nyppy heti oikee K yli. 9. Jarru nyppy. Heti vasen tiukka risteys. 4. Lyhyt vasen nopea älä 2. Oikee miinus. Yli pidä 2. Lyhyt vasen pidä. Ja oikee miinus. Jatkaa nyppy heti oikee nopea kapee. Ja vasen K. Pitkä yli 5. Lyhyt oikee tiukka 2. Oikee tiukka risteys. Ja lyhyt oikee tiukka 2, oikee tiukka risteys. Ja vasen tiukka risteys ylös. Ja oikee nopee puto, loiva alku. Ahdas. Ja vasen miinus aukee. 2. Lyhyt vasen miinus yli. 5. Lyhyt vasen eri yli jatkaa. Plus. 6. Pidä vasen K yli. Sisään heti oikee tiukka risteys. Ja vasen plus pitkä 300. Oikee eri, pirun pitkä. Lopussa yli sisältä. 5. Eli oikee eri, pirun pitkä. Lopussa yli sisältä. 5. Vasen K. Alussa yli 2 aukeen. 130. Eli vasen K alussa oli 2 aukeen. 130. Täältä vasta. Täältä vasta joo. Lyhyt oikee plus. 4. Nyppy heti vasen K sisään. Pidä 2. Lyhyt oikee K. Eli pidä 2. Lyhyt oikee K. 6. Vasen helppo yli. 3. Oikee täys. 4. Vasen plus pitkä. Yli sisään. 6. Lyhyt oikee miinus ahne 6. Nyppy. Heti oikee lyhyt oikee miinus ahne 3. Eli nyppy. Heti lyhyt oikee miinus ahne 3. Vasen eri pitkä aukee 8. Lyhyt vasen 2 pidä. Lyhyt oikee 1. Vasen plus yli. 81. Ja vasen plus yli. 81. Lyhyt vasen jarru 1 pidä oikee eri 4. Vasen tiukka risteys. 130. Nyppy. 270. Vasen täys. 140. Eli vasen täys 140. Nyppy heti oikee eri yli tarkka. 130. Nyppy täys. Tässä oli vaan se kivi siinä. Nyppy täys 150. Vasen täys pitkä yli 160. Jarru, oikee K, ahne. Eli vasen täys pitkä yli 160. Jarru, oikee K, ahne, 6. Oikee tiukka risteys. 71. Oikee eri. Yli mene 3. Pikku nyppy, 6. Oikee eri. 4. Vasen M. 141 yli, eli vasen M. 141 yli. Nyppy 6. Oikee K 7. Oikee K 7 lyhyt. Vasen eri ahne mene. 120. Nyppy 4. Pidä oikee M 2. Eli nyppy 4. Pidä oikee M 2. Vasen M ahne yli.
401 yli kolmen, eli 401 yli kolmen. Pikku nyppy. Jatkaa vasen K, 5. Eli pikku nyppy jatkaa vasen K, 5. Oikee miinus aukee, 9. Oikee M. Hirraa lopussa eli heittää, 7. Vasen tiukka ahne. Eli 7, vasen tiukka. Ui vittu. Vasen tiukka. Ahne 6. Oikee plus 4. Lyhyt vasen plus sisältä ja oikee plus 3. Lyhyt vasen 5. Oikee helppo yli jatkaa pitkä nyppy 7. Lyhyt vasen eri mene 8. Nyppy 2 oikee K. Nyppy 2 oikee K. 8 pitkä nyppy jarru 2 vasen tiukka risteys. Ja nyt käännetään se paskatiel. 4. Nyppy alas 2, oikee M, 9. Nyppy heti vasen K sisään. Ja oikee miinus aukee. 91. Eli oikee miinus aukee 91. Vasen nopee, pikkusumppu. Jatkaa nyppy oikee nopee. Loiva alku. Ja lyhyt vasen miinus alas. Eli ja lyhyt vasen miinus alas, 81. Lyhyt oikee plus 4, vasen K, 3. Oikee eri alas, 7. Oi oi. Vittu, oikee eri alas, 7 siis. Oikee plus 3, vasen plus, pirun pitkä, 7. Vasen plus, 8. Lyhyt oikee K. Eli lyhyt oikee K, 7. Vasen tiukka. Eli vasen tiukka, 7. Nyppy, oikee nopee risteys, 5. Ja oikee nopee risteys, 5. Pikku nyppy. Jatkaa oikee M pyöre, ahne mene. 101. Nyppy, 4. Nyppy, 9. Lyhyt vasen tiukka risteys. Ja oikee täys. Eli ja oikee täys. 8. Nyppy täys 100. Nyppy 4. Lyhyt oikee eri yli menen 4. Vasen plus 5. No. Nyppy, pikku nyppy oikee laita 2. Vasen miinus aukee. 6. Oikee miinus alussa yli pitkä. Jatkaa nyppy. 81. Nyppy heti vasen K aukee. 4. Pitkä nyppy. Ja lyhyt vasen täys. Ja oikee täys 140. Oikee K yli pitkä 2. Jatkaa. Nyppy heti vasen K. Pirun pitkä kirraa sumppu. Eli vasen, pirun pitkä vasen K kirraa sumppu. 3. Lyhyt oikee plus yli. 6. Eli lyhyt oikee plus yli 6. Hae oikee eri mene. 81. Oikee plus 5. Oikee nyppy plus. Täys 100. Pikku nyppy. 8. Vasen miinus yli aukee. Jatkaa plus 100. Nyppy 3. Vasen M 2. Eli nyppy 3 vasen M 2. Nyppy 4. Vasen plus pitkä. Lopussa sisään 2. Oikee K. Pirun pitkä. Aukee lopussa. 8. Aukee lopussa. 8. Pidä oikee eri 2. Lyhyt vasen M pikkusumppu. 2. Oikee nopee. Eli oikee nopee. Ja vasen miinus pitkä. Aukee. Jatkaa nyt oikee laita. 8. Pidä lyhyt oikee eri yli. Heti lyhyt vasen eri pikkusumppu. Eli pidä lyhyt oikee eri yli, heti lyhyt vasen eri pikkusumppu. Ja lyhyt oikee 2 vasen M pidä ja oikee M. Pitkä aukee 7, vasen plus 6. Eli vasen plus 6. Pidä vasen M 2 oikee K. Eli pidä vasen M 2 oikee K.
Ja vasen plus. Pitkä. 5. Nyppy putoo. Heti lyhyt vasen miinus käännä. 8. Jarru nyppy 1. Oikee tiukka risteys. Eli jarru nyppy 1. Oikee tiukka risteys. 8. Oikee plus. Jatkaa nyppy. Heti vasen plus. 2. Oikee eri. Pidä 2. Vasen miinus yli aukee 7. Nyppy keskeltä 5. No, nyppy jatkaa vasen plus 3. Oikee plus. Alas 8. Oikee plus yli 3. Vasen eri sisään. Jatkaa nyppy 4. Lyhyt oikee miinus 3. Pikku nyppy odota oikee M. 2. Oikee M. 2. Vasen eri aukee. Plus. Lyhyt vasen nopee. 5. Oikee nopee. Aukee vähän yli. 8. Vasen K. 7. Ja vasen K 7. Nyppy täys ja lyhyt oikee. 8. Ui vitu. Ei mitään. Ei mitään. Vasen plus yli 7. Oikee eri pitkä. 131 yli. Nyppy täys. 7. No, oikee plus. Jarru 8. Vasen nopee taakse. Eli oikee plus. Yli jarru 8. Vasen nopee taakse. Ja oikee eri. Aukee yli. 6. Lyhyt oikee K. Älä 5. Lyhyt vasen nopee sisään. Jumppu. Heti lyhyt oikee K. Yli 6. Ui vittu, että meni yli. Vasen eri yli. Mene 5. Eli vasen eri yli mene 5. Oikee miinus pitkä aukee 8. Maali. Vittu hienoa. Yes. Vähän oli ehkä liikin, mutta... Mä otan mun hivi. Ai saatana, mä jo katsoin, että katso oli mustikoita tuo areena, että pitääkö ottaa kyytti.